Teräksen lujaa osaamista. Kronimo. Islantiin ja Pohjois-Amerikkaan. Mukavasti ja nopeasti. Iceland Air. Nopea juoksuhämäyksen jälkeen Koneet ja sen jälkeen jälleen pitkä heitto. Ja tällä kertaa se on Adam Koneet, joka ottaa pallon kiinni ja vie pallon suoraan maalialueelle asti. Joten tällä kertaa sitten matkaa tulee 72 jaardia. Ja kyllähän tämä nyt tällä hetkellä muuttuu varsin rumaksi murskaamiseksi. Jälleen kerran sieltä löytyy kohta. Kyllä, sinne mennään ja näin ollen Roostersille 6 pistettä tämän päätteeksi lisää. Ja tilanne näin on siis 7.52 ja uskoisin, että jos tällä tilanteella mennään, niin todennäköisesti ei tule siellä enää Brandon Connettia toisella puolella näkemään. Siellä oli Iiro Huhtala laitahyökkääjäksi tänne pelaajaluetteloon merkitty pelaaja, joka oli puolustamassa. Ja kyllä Connett varmasti näkee sieltä aina ne kohdat, joissa se yksi vastaan yksi tilanne on käytettävissä. Nyt siis lisäpisteeseen Brandon Connett syöttää pallon sivulle Alexander Kuroselle ja Kuronen steppailee pallon uudelleen maalialueelle ja 2 pistettä siitä Roostersille lisää. Ja näin ollen kyllä Brandon Connett on taas lyömässä sellaisia tehoja tällä hetkellä taululle, koska tuosta edellistäkin se yli 70 jardia tuli, eli hänellä on nyt melkein 400 jardia heitettynä tilastoissa. Tällä hetkellä lukee 7 heitettyä touchdownia, mutta sen yhden ottaisin siis muuttaisin juoksupeliksi. Ja tällä kertaa tämä tuorein suoritus, eli siellä juoksee, siellä on niin paljon nopeutta laitohyökkäystä tuolla laidolla, jotka voivat iskeä tuohon keskustaan, että joku sieltä aina löytyy. Ja Brandon Connett on itse sanonut, että hän on hänelle tuonne matemaattinen suoritus, että hän katsoo vähän missä se suotuisin matchup on. Kyllä. Ja iskee sinne professorimaisella tarkkuudella.